Kuulostaako tutulta? Sä huomaat kehossa ensimmäisiä migreenikohtauksen merkkejä. Ajatukset alkaa kiertää aika negatiivista kehää. Harmittaa tehtyjen suunnitelmien mönkään meneminen, ahdistaa, että taas se kohtaus tulee ja pelottaakin, että kuinka pitkä kohtaus ja kuinka voimakas kohtaus on tulossa. Hartiat nousee korviin, sä puret poskihampaat yhteen, hengityskin saattaa muuttua vähän pinnallisemmaksi. Nämä on kaikki elimistölle ja hermostolle merkkejä stressitilasta ja hermoston taistele-pakenetilassa, jossa on yleensä aika vaikeaa löytää semmoista rauhaa ja turvan tunnetta sinne kehoon ja mieleen. Ja silloin kun meidän keho ja mieli ei ole siellä turvan tilassa, niin on myös tosi vaikea lähteä rentoutumaan, mikä olisi kuitenkin siellä migreenikohtauksessa, vaikka se vaikea on, niin tosi tärkeää. Joten seuraavan kerran, kun sulla on migreenikohtaus, niin kokeile lähteä aktiivisesti löytämään semmoista rauhallista hengitystä. Hengitä sisään laskien 3, puhalla ulos laskien 6. Koita löytää jotenkin mieleen semmoinen rauha siitä, että kaikki on hyvin. Mulla on nyt tämä kohtaus, mutta ei hätää. Mulla on lääkkeet ja mä pystyn hoitamaan ja rauhoittamaan itseäni. Ja tässä menee sen aikaa, kun menee. Eli et yritä taistella sitä kohtausta vastaan, vaan löytää semmoista rauhaa, että nyt on tämä hetki, mutta tämä helpottaa vielä. Tiedän, että se ei todellakaan ole aina helppoa, päinvastoin, mutta toistolla se mieli ja hermosto sieltä voi alkaakin oppimaan, että ei tarvitse olla niin sinnikkäästi siellä taistelutilassa, vaan voi ehkä päästää irti vähän helpommin. Joten kokeile tätä, että yrität lähteä rentoutumaan ja hengittelemään rauhallisesti seuraavan migreenikohtauksen yhteydessä. Toivottavasti saat tästä apua.